Jumala sanoo, minä luon uudet taivaat ja uuden maan. Entisejä ei enää muisteta, eivätkä ne enää tule mieleen. Ja sitten hän kirjoittaa kuvaa siitä, mitä siellä on. Siellä sanotaan muun muassa, että susi ja lammas kaivat yhdessä laitumella ja leijona syö rehua kuin nauta. Ja käärmeen ruokana on maan tomu. Ei missään minun pyhällä vuorellani tehdä pahaa eikä vahinkoa, sanoo Herra. Ja kun ilmestyskirjan Raamatun lopussa, jossa on se toinen luominen, ensimmäinen on siellä alussa ja sitten se päättyy siihen toiseen luomiseen, kun uusi Jerusalem laskeutuu taivaasta maan päälle, niin siellä meillä on ruokanan jälleen elämän puu. Ilmestyskirjan lopussa sanotaan, enkeli näytti minulle elämän veden virran, joka kirkkaana kuin kristalli juoksi Jumalan ja karitsan valtaistuimelta. Sen valtakadun keskellä ja virran kummallakin puolella on elämän puu, joka kantaa 12 hedelmät, antaen joka kuukausi hedelmänsä, ja puun lehdet ovat kansojen tervehtimiseksi. Eli siirrymme sitten lopuksi taas kasvisruokavalioon ilmeisesti, ja innokkaille lihan syöjille ikäväksi, että se on sitten ikuista kasvisruokavalio sitten lopuksi. Eli tähän luomiseen liittyy myös se toinen näkökulma, eli se, että tämä meidän Jumalamme, joka on luonut tämän ensimmäisen maan, niin hän on myös luvannut luoda sen toisen maan. Ja tämä Jumala on hyvä Jumala. Ja hän on se Jumala, joka tekee sen, mitä hän lupaa. Otetaan vielä kolmas näkökulma, pitää katsoa tuota kelloa tässä nopeasti, pitää kun lopettaa tässä. Mä otan sen kolmannen näkökulman kuitenkin, ei tässä nyt niin paljon. Otetaan kolmas näkökulma vielä.